kirjoituksissa puhutaan monessa kohtaa maan ääriin asti ja pohjoisesta. Ja pohjoisen asioista sanotaan, että katso pohjoisesta maan ääriin asti. Ja pohjoinen on se asia, mitä puhutaan monessa paikkaa. Ja maan ääristä. Ja toisaalta, kun puhutaan maan ääret, niin puhutaan Suomi, joka kutsutaan Finland. Ja mikä tämä Finland on sitten niin kuin kielellisesti, joka tietää sen. Sehän on tullut jostain tämä sana. Ja mitä se tarkoittaa, saattaa olla yhteyttä tähän pohjoiseen. Ja kirjoituksissa sanotaan, sen tähden katso päivät tulevat, sanoo Jahve, jolloin ei enää sanota niin totta kuin Herra elää, joka johdatti Israelin Egyptin maasta, vaan niin totta kuin Herra elää, joka johdatti israelilaiset pohjoisesta maasta ja kaikista muista maista, joihin hän oli heidät karkoittanut. Sillä minä palautan heidät heidän omaan maahansa, jonka minä annoin heidän isilleensä. Sitten sanotaan, katso kansa tulee pohjoisesta, suuri kansa, ja monet kuninkaat nousevat maan perimmäisiltä ääriltä. Ja taas sanotaan, katso minä tuon heidät pohjoisesta maasta, kokoan heidät maan perimmäisiltä ääriltä. Heissä on sokeita ja rampoja, ynnä raskaita ja synnyttäväisiä. Suurena joukkona he palajavat tänne. Katso heitä, he tulevat kaukaa, katso nuo pohjoisesta, nuo lännestä, nuo Sittimin maalta. Jeremia 49.12. Minulle tuli toistamiseen Herran sana, näin kuuluva. Mitä sinä näet? Minä vastasin, minä näen kiehuvan padan. Se näkyy pohjoisen puolelta. Jeremia 1.13. Niinä päivinä on Juudan heimo kulkeva Israelin heimon kanssa, ja he tulevat yhdessä pohjoisesta maasta siihen maahan, jonka minä annoin teidän isillenne perinnöksi. Jeremia 3.18. Näitä olisi paljon enemmänkin näitä kirjoituksia, mutta tässä on nyt muutama. Suomen sukuisia kieliä on nämä suomalais-ukrilaiset kielet. Suomi, karjala, vepsä, inkeroinen, viro, vatja, liivi, livin kieli. Länsisaamelaiset kielet, keskisaamelaiset kielet, itäsaamelaiset kielet, unkari, mansi, vokuli, hanti, ostiakki, komi, syrjääni, komi, pernjakki, utmurti, votjakki, mari, tšermissi, moldova, moldva. Jos pohjoista katsoo kartasta, niin kartasta Jerusalemista suoraan pohjoiseen päin, se menee Moskovaan ja siitä linja jatkuu edelleen sinne Jäämerelle. Tämän hetken Israelissa on 2-3 heimoa, Juudan heimo ja sitten Benjaminin ja jotain muuta. Maailman mereen on karkoitettu
niitä juutalaisia heimoja. Ja yksi maailman kansa, kellä on sama veriryhmä kuin juutalaisilla, ne on suomalaiset ja Suomen sukuiset, josta on kirja kirjoitettu Suomineidon geenit.